Tänä vuonna, marraskuussa, Fork juhlistaa 10-vuotistaivaltaan uudella showllaan X. Ja minä, Jussi Chydenius, tunnettu rajattomien basistina ja ehkä jopa jonkinlaisena keulahahmona, tulin siitä kertomaan. Niin, siis jotkut saattavat tietenkin muistaa minut myös Vintiöistä tai Don Huonojen rumpalina. Tänä syksynä olemmekin donkkareiden kanssa ajankohtaisia Ylen uudessa televisiotuotannossa We Want More. Kannattaa katsoa. Rajattoman kanssa taas syksy kuluu pääasiassa konsertoidessa sekä Suomessa että ulkomailla. On Hampuria, Torontoa, New Yorkia, Philadelphiaa, että kiirettä pitää. No, se siitä. Fork X. Celebrating 10 years of quality nonsense.